Tervehdys ihmiset. Tervetuloa mun uuden kämpän keittiöön. Mä tosiaan muutin tossa 29. päivä 12. Oon nytten täällä uudessa kämpässä, jossa on huomattavasti ahtaampi keittiö kuin tuolla mun edellisessä kämpässä, mutta tää sijainti tässä kämpässä on kyllä niin paljon parempi kuin edellisessä, niin tää on hyvä. Mutta joo, tervetuloa vuoteen 2021. Mä päätin nytten, että tein itselleni semmoisen uuden vuoden lupauksen, että tänä vuonna mä alan taas elää, koska mä oon ollut ihan täys pers läpi viimeiset 2,5 vuotta, koska mulla on ollut tässä tää kaikki detransitio-shitti, mikä on ollut ihan älyttömän raskasta jo ihan niin kuin sellaisenaan. Ja jos sä oot uusi katsoja, niin mun kanavalla on semmoinen soittolista kuin Detransitio-päiväkirjat, niin sieltä tulee aika äkkiä selväksi, että mitä kaikkea tähän on liittynyt. Niin, ja sen lisäksi samaan aikaan, kun mulla on ollut tämä kaikki Detransitio-homma, niin mulla oli erittäin vaikea ero mun kihlatusta. Ja nyt mä oon tässä kohtaa siis näitä kahta asiaa niin paljon mielessäni jauhannut, että mä oon oikeasti niin kyllästynyt. Mä oon niin kyllästynyt olemaan väsynyt ja masentunut ja paskana, ja mä en jaksa enää. Nyt mä haluun niin ajatella kaikkea ihan muuta kuin näitä kahta asiaa. Ja nyt niin kuin, mulla on kanssa semmoinen olo, että nyt mä alan niin kuin, olla yli näistä molemmista asioista. Tosin tämä detransitio nyt on semmoinen, että tätä niin kuin, transshittia mä en voi ikinä niin kuin, täysin paeta. Mutta että mä niin kuin, haluan yrittää olla sillä lailla, että mä en niin kuin anna sen vaikuttaa mun elämään. Toivottavasti te muuten kuulette mua. Mun jääkaappi alkoi just hyrisee tossa vieressä. Niin yksi nyt näistä mun itselleni tekemistä uuden vuoden lupauksista on se, että mä haluun taas ruveta elämään sillä tavalla, kun mä elin ennen kuin nämä kaksi ikävää asiaa tapahtui. Mä oon esimerkiksi siis ollut koko aikuisikäni oikeastaan niin kuin todella tarkka mun syömisistä ja tämmöisistä. Että mä oon siis ollut semmoinen terveysfriikki niin kuin koko aikuisikäni. Tein aina kaikki ruuat itse ja olin niin kuin muutenkin ravitsemustieteestä hirveän kiinnostunut ja tällaisesta. Ja sitten 2018 vuoden alun jälkeen nämä kaikki jäi. Ihan kaikki mun niin kuin semmoiset elämässä tyyli mun koko ikäni jopa olleet harrastukset ja tällaiset vaan jäi. Ja mä oon niin kuin elänyt vaan leivällä ja suklaalla ja pizzalla niin kuin viimeiset 2,5 vuotta. Mikä on ihan perseestä. Mä hukkasin itseni jotenkin tähän kaikkeen shaisseen, mihin mä niin kuin ajauduin. Niin nyt mä päätin, että nyt se loppuu. Tänään nimittäin laitan ruokaa. Mä kävin äsken tuolla aasialaisessa kaupassa ja mä ostin kaikkia jänniä juttuja. Mä ostin tämmösiä nuudeleita, joissa on semmoista violettia bataattia. Aasiassa siis sitä violettia bataattia tungetaan joka paikkaan. Mun mielestä se on hirveän hyvää. Mä oon siis joskus silloin, kun mä olin ulkomailla, niin mä ihan ostin niitä sinisiä bataatteja. Niitä ei vissiin Suomesta saa oikein mistään. En itse asiassa ole tietoinen, saaks niitä yhtään mistään. Ja koska mä en koronan takia pääse tonne ulkomaille, niin nyt mä sitten ajattelin, että mä täällä himassa vähän fiilistelen. Mä ostin esimerkiksi nyt tämmöstä thaimaalaista teetä, missä on tämmösiä hassui, näkyykään nää tästä kamerassa? Ei varmaan hirveästi näy. Mut täällä lilluu tämmösiä sammakon kudun näköisiä siemeniä. Hetkinen, missä se kuva on? Tossa. Tos kuvas näkyy. No, tai sit ei. Miksi tää ei halua fokusoida? No mut siis semmosia sammakonkudun näköisiä juttuja lilluu tuolla. Niin tässä thaimaalaisessa teessä on semmonen ihan omanlaisensa maku. Niin fiilistelen sitä. Ostin kanssa tällaista tämmönen vietnamilainen vai onks tää vietnamilainen vai thaimaalainen merkki? Nyt en ole muuten ihan sata varma, mutta siis tää tämmönen logo on semmonen, että Aasiassa on tosi paljon semmosia juomia, joissa on tää logo. Ja niitä myydään niin kun, vähän kaikkialla siellä.
Niin tää on kans tota taimaalaista teetä, joka on tota... Niin. Kahta erilaista taimaalaista teetä. Sitten mä kävin ostaa tota... Pekinginankan kastiketta. Pekinginankka on siis semmonen ruoka, jota mä oon fanittanut niin yläasteesta asti. Ja mä en oo tätä niin kun, varsinaista Pekinginankkakastiketta ostanut vuosiin, niin nyt mä ajattelin, että mä ostan taas. Ja sit mä ostin sichuanilaista chili jutskaa. Ja eilen mä valmistelin riisinuudeleita ja ostin tempeä. Tempe on siis tota sellaista tofua, jossa noi soijapavut on kokonaisina. Tää on nyt tosi jotain hassua merkkiä. Tää on jotain niinku suomalaisen valmistajan tekemää, kun mä oon aiemmin ostanut... minkähän maalainen se on se valmistaja, jonka mä oon aiemmin ostanut? Niin nyt mä kokeilen, että mitä tässä tulee. Ja sit mä ostin hampunsiemen jalotofua. Ja tota... Hirveän kasan kaiken näköisiä rehuja. Ja rupeen nyt tekemään sellaista ruokaa, mitä mä söin silloin ennen kuin alkoi tää mun tota, paska elämänvaihe. Ja tota, mulla tosiaan aasialainen kulttuuri on kietoutunut mun elämään niin jo yläasteesta asti niin kuin sillai, eri tavoin aika tiukasti. Että tota, mä oon omaksunut aasialaisesta kulttuurista tai kulttuureista, siellähän on siis monta maata, joissa on oma kulttuuri, niin mä oon tota, omaksunut sieltä aika paljon vaikutteita ja elementtejä mun elämään. Ja tota, yksi niistä on se, että mä syön melkein aina aasialaista ruokaa. Mä rakastan aasialaista ruokaa. Mä voisin syödä niinku pelkästään kiinalainen on mun suosikki. Siis kiinalainen on siis semmonen, että mä niinku voisin elää pelkällä kiinalaisella ruoalla, vaikka totta kai siis mä tykkään myös vietnamilaisesta, thaimaalaisesta ja japanilaisesta ruoasta, mutta niinku kiinalainen on niinku kaikkein suosikki. Niin kun mä teen kotona ruokaa, niin se on aina niinku kiinalaisinspiroitunutta. Tai lähes aina. Siis mä välillä sit, mä tykkään kanssa syödä niinku ihan tota, voileipiä tai tämmösiä, jotka on siis ihan eurooppalaista alkuperää, mutta joo. Niin silloin kun mä teen ruokaa, niin se on aina jotain aasialaisvaikutteista. Ja mä shoppailen sen takia aika usein noissa aasialaisissa kaupoissa. Ja tota, tykkään siis todella paljon monista aasialaisista ruuista, etenkin niin kun aasialaisista jälkiruuista. Mulla on kans tosi usein niin kun ikävä monia Aasiassa olevia asioita. Ja silloin kun mä olin tosi nuori, niin mä seurustelin 4 vuotta vietnamilaisen kanssa. Ja mä omaksuin silti ihmiseltä aika paljon vaikutteita. Vaikka siis se ihmissuhde oli aivan perseestä. Siis se ei ollut mikään mukava ihminen. Niin mulle onneksi jäi kans niin kun käteen joitakin kivoja asioita. Ja yksi on niin kun kaikki ne asialaiset jutut, mitä se ihminen opetti mulle. Että mä oon niinku niistä sillä oikeasti onnellinen, että mä opin ne. Että niistä on tullut niinku mulle oikeasti tosi tärkeitä. Ja tota, mä oon muistaakseni jollain vanhemmilla videoilla puhunut siitä, että mä niinkun yhdessä kohtaa, kun mä olin melkein 30, niin mä tajusin, että monet mun tosi pahat ongelmat, mitä mulla 20-vuotiaana oli, niin tota, mä niin kuin epäilen, että ne johtu posttraumaattisesta stressistä. Ja mä oon siis aika vakuuttunut siitä, että mulla oli vuosikaudet niin kuin diagnosoimaton ja hoitamaton posttraumaattinen stressi, ja se aiheutti mulle sitten hirveän kasan ongelmia, jotka vaikutti sitten esimerkiksi mun sukupuolikokemukseen. Ja tää ihminen, tää tota vietnamilainen, kenen kanssa mä olin, niin hän on niin kuin isossa osassa nyt tässä. Se ei todellakaan ollut mikään kiva suhde. Mutta onneksi siitä ihmisestä jäi myös niin kuin hyviä juttuja käteen, että mä luulen, että mä en olisi varmaan ikinä tutustunut niin kuin aasialaiseen kulttuuriin niin ilman häntä. Tai ainakaan en samalla intensiteetillä. Et mähän siis kävin hänen perheen luona kanssa Vietnamissa ja mä oon kanssa käynyt, tota, niin kuin käynyt Aasiassa sitten myöhemminkin, että yhden thaimaalaisen työkaverin perheen luona olin esimerkiksi Thaimaassa ja tämmöistä. Et niin kun monista aasialaisista elementeistä, siis nyt tässä videossa, nyt mä nyt olen tässä kohtaa puhunut lähinnä ruuasta, mutta siis siellä on muitakin elementtejä, joista on niin kun tullut mulle jotenkin semmoisia hirveän tärkeitä ja hirveän rakkaita. Mutta joo, aletaan tekemään safkaa. Mä oon taas ollut koko päivän tänään ulkona, niin tota,
alkaa olla oikeesti nälkä. Ja älkää välittäkö mun pornovalosta. Mulla on tota kasvilamppu tässä. Ja mä en tiennyt, että se on ton värinen silloin kun mä ostin sen, niin nyt mulla on sit pornovalaistus täällä keittiössä. Mitäs muuten tykkäätte mun leopardista? Tää on siis ihan vaan tämmönen verho, jonka mä laitoin tähän videota varten. Tai siis olihan tää nyt tässä, mutta mä nyt vedin sen tähän ihan vaan tätä videota varten, koska täällä tästä avautuu mun olkkarin näkymät ja se on kesken. Mulla on vielä tää kämpän laittaminen kesken, siellä on tosi ruma seinä. No niin, tässä on nyt kaikki mun rehut leikeltynä. Elikkä mulla on tässä punakaalia, habanero chilejä, sitten purjosipulia, täällä alla on porkkanaa, sitten on parsakaalia, tempeä, tässä on misotahnaa, sitten mun nuudeleita. Ja oli muuten tulisia noi habanero chilit. En tiedä, kuinka paljon kehtaa laittaa tätä chilitahnaa, oli aika tymäkkää tahnaa nimittäin. Mä oon tässä tekemässä nuudelisoppaa, niin seuraavaksi mä käytän kaikki kasvikset tossa pannulla ja mulla on täällä toi vesi tulossa. Aika täyteen tulee tää kyllä, mulla on ihan liian pieni pannu. No, mut ne käy vielä tuolla kuumassa keitossa, niin... Mulla on siis semmonen tapa ollut monta vuotta, että mä teen kerralla ihan älyttömän isoja satseja ruokaa ja sitten mä laitan ne jääkaappiin. Niin mä tällain niinku esipaistan näitä kasviksia ja sitten kun mä seuraavina päivinä teen ruokaa, niin sit mä vaan niinku keitän lientä ja heitän niinku esipaistettuja kasviksia sinne joukkoon. Koska mä oon loppupeleisiä älyttömän laiska tekee ruokaa, niin sit mä oon kehittänyt kaikkea semmosia konsteja. Tässä on tää mun soppaliemi. Maistetaanpas nyt, että onko tässä millaiset mausteet. Ei tullut erityisen tymäkkään, mutta se tarkoittaa sitä, että mä voin tunkea siihen tätä Sichuanin maustetta. Tää on tosiaan tällaista punaista chilitahnaa. No niin, nyt mä otin tätä lientä tällaisen niinku annoksen verran, keitän sen ja sit mä heitän sinne kasviksia joukkoon. Mä siis keitin tätä lientä tommosen isomman satsin ja sitten kun mä haluan syödä, niin mä otan vaan kasviksia ja annoksen verran lientä ja kuumennan sen. Nää menee siis kaikki jääkaappiin kohta. Kyllä käy chilit henkeä. En tiedä, tuliko nyt vähän turhan tymäkkää, kun mä heitin tohon liemeen sitä Sichuanin chilikastiketta ja sitten on vielä habanero chiliä ja apua. Sitten tempeä ja parsakaaleja. Sitten mä pistän vielä tätä riisinuudeli. Oh, onpa se tymähtänyt. Oli jääkaapis mennyt ihan tämmöisestä köntsäks apua. Tarvii ottaa sakset. Sitten ihan lopuksi mä laitan tätä misotahnaa. Tää on siis semmonen pikkasen soijalta maistuva. Niinku soijakastikkeelta maistuva. Eli tän näköistä Sir Selsonia tässä nyt sitten tuli. Tää oli ihan resepti, jonka mä heitin päästäni. Että ei todellakaan noudata mitään aasialaista reseptiä. Ja tässä mulla on lientä, niin vielä niin kun seuraavaksi pariksi päiväksi sitten
tässä rasiassa on noi loput kasvikset ja loput nuudelit on jääkaapissa. Niin tällai mä oon kokkailu jo monta vuotta. Et tästä tulee nyt vielä ainakin 2 annosta, varmaan ehkä jopa 3. Sitten mä vielä ihan lopuksi heitän tätä vähän tuoretta limenmehua tänne sekaan. Jees, box. Muistakaa ihmiset pitää itsestänne huolta, että ihminen on hänen keho ja jokaisella ihmisellä on vain yksi keho. Ja sen, että miten hyvin sun keho voi, niin se vaikuttaa sun koko elämään, myös sun niin kun, mielenterveyteen ja kaikkeen tämmöiseen. Et pitäkää itsestänne huolta ja tehdään tästä kaikille meille vähän parempi vuosi. Oikein hyvää illan jatkoa kaikille.